neljäsosa. Crush the intruders! The barrier must not fall! Quick on your feet! That is no ordinary Zandalari. Ai. Hanki. Ei tässä ole kaksi vastusta. Eikö täällä ole elittejä ollenkaan? Tää olevi nää kuin elitti. Oh, tää vaikuttaa kovemmalta jätkältä. Paljon sillä on HP toikka? Ei hopper. Tää näkövän murtoa osa tästä alueesta. Ja Marvelinkin. No, nää tuli meidän tielle. Pitääpä hoidella ne sitten. No. Pitäis mennä. Yes. Okei, toi on elite. Okei. Levitsi loppupääkkäri tältä alueelta.
Jep, eiköhän se ole. Voitan kaikki, koska mä oon ainoa täällä. Mä luulen, että se oli viimeiset jäpä. Ei ollutkaan. Okei. Okay. Tää. They are protecting that mask. Must be the source of the barrier. Destroy it. My will is iron. My people unbreakable. Okei, okay, tuolla on vähän enemmän hopea. Tietenkin se on päätyyppi. Sitten liikkeen mulle. Mutta nyt me meinaa kuollaan. Meinaa nyt kuolla tästä. Pitää vähän pysyä liikkeessäkin välillä. 10 sekuntia eivät tehdä mitään. Apua. Hiila. Ei ole hauskaa. Ei tällä kuole nyt. Ei saa kuolla. Mä kuolin. Saanko MPC hoitella? Menettääks tää HP syystä? Se näyttää ikään siltä. Okei. Okay. Joo, mä kuolin nyt jo. Okei, pitää nyt vähän taktikoida näköjään tuota kohtaa vielä. Steamissäkin aktiviteetteja. Mä kuolin siis. Mä tuli eka kuolema vasta. Okei, jatketaan. Korisin kamatkin samalla. Ja mä huomasin, että tässä on toi maski oli toinen vihu. Eikä vissiin maskiin kippuu, parempi hyökätä. No kato, se on taistelee. Mä nyt haes niitä. Mitä kohti heti toi tehdään? Tässä on tämä. Ei! Miten tästä nyt oikein voi tehdä? Onks tässä joku hiilaus juttu sitten? Aa, okei, okay, että mä en tajun tota no. Tietenkin, että ne saa näkö pitkä selvitä. Siellä on kooloilla. Ottaa niinku kellistys mä oon päättynyt niin.
Jaina was right to recommend you. Joo. You saved this mission from disaster and saved my life. Heippa, Jaina. That's the Alliance spirit for you. Unstoppable. Unstoppable. Barissa, establish a perimeter. Modera, place the sentry wards. Narasi, begin porting in tents and supplies. Ah, okay, that's fine. Everyone, take up positions. Enemies surround us on all sides. There is no time to waste. Okei. Aha, ei tää teleportta automaattisesti ulos. Se oli mielenkiintoinen. Okei, missäs me ollaan nyt? Okei, on. Ai tällä tavalla tää ei ottaa to. Aika ovelasti nää on keksinyt. Okei. Sitten Jainalan asia. Question everything. Yes, you have done it, champion. Now the Thunder King will taste the full force of the Kirin Tor. Mitä hyvä veikkaan tulee katskeen, ehkä en tiedä. Champion, base. You have exceeded my expectations. Our position on the Isle is secure, thanks to your courage and your will. Now, the true world. Okei. Okei. Jaa. The Alliance needs heroes like you more than ever. I'm ready to tear down the wall. Kuinka vaan solo instanssi. Vittu, onks se toinenkin solo instanssi? Okei. Mitäs tää tulee nyt eri sessio? Miksei täällä heti? Jos tää kerran solo. Oh, katsotaan.